Joo, täällä on satannut vähän se tällä omalla paikkakunnalla Kauhtisella ja aikaisemmin satoi aika rankasti hetkeen ja on tässä Kauhtisen pelimannin eesä ja odotan, että ystävä tulee pienet kotia kannalla töissä tuossa noin ja liikkeessä ja tässä on ajanut vähän tässä kylärinkiä ja sun muuta ja on aika kuluttaa sun muuta ja olihan aika niin lähellä, että mä ajattelin tulla tähän parkkiin sitten tähän parkkiin. Tää on pilvessä oikeastaan, aurinko vähän raottaa tuolla pilvin takaa, mutta kyllä tämä ihan mukava keli on tällä hetkellä, että kokeilin tosiaankin äsken tätä kun ajoin, niin tämmöisellä mikä tämä Lumknight, tämä kuin tämmöinen näin, se valostrajat tilattu, niin tämä oli liian korkea tämä mun X4, niin näkyy vain tätä vähän sen, niin tätä en osaa. Meni vähän pilalle. Mutta hyvä tietää, pitää nyt tällä heti kun sattuu vaan kohdalle tai jotain, ja sattuu kohdalle, jos on vaikka Kokkolassa jossain, niin kävisi hakemassa niitä GoPro-darra, niitä 3M tarra juttuja, niin voi laittaa kiinnikin vaikka tuohon noin. Niin olisi aika kätevä se tuohon autoon, mutta en tiedä siitä, että olisiko se hyvä sitten. Että, tai sitten niin kun saisi niin tämän kameran, kun se on näin päin nyt, niin näin päin. Sen tarvitsisi tuohon semmoisen osaan semmoisen, tiedätkö, semmoisen, miten mä sanoisin, semmoisen 3,5 mm niin semmoisen kierretyökalu, mikä sopii GoProon ja sun muille, niin että se on tämä GoPro, tämä kiinnikin. Niin kun näet tuossa noin, niin saisi tuon vaaka-asentoa sitten, niin jos niin matala, ei se korkea, mutta se olisi aika parin, voisi sanoa, se olisi aika niin välttämätön näissä hommissa, kun mä kuvaan sun muuta, niin olisi käyvä kiva, mutta pitää katsoa mun tietysti Suomen tilasta, tai pitäisikö tätä valostroitua valoa, ja pitäisikö panosta tuon kuvaamiseen. Ehkä mä puhuisin vähän näitä kuvausjuttuja, kun sillä tekee enemmän kuin valoa. Pitää katsoa, jatketaan. No niin, terve. Mä tosiaan Seinäjoella ja kävin tuolla Fotovormassa ostamassa tuohon mun Insta 365 Z4 tämmösen. Saan tuohon pääpantaan silleen. Sitten yhden ja ylimmäisen akuun ja tuollaisen tuulen suojan tähän itsessään. Ja sitten vielä verkkolaturiin. Tai tuon sen verkkolaturin, jossa saa akut ladata sitten pistorasiasta ja verkkoviidasta. Ja kiitos paljon Fotovorma. Ja tästä on hyvä jatkaa. Ja nyt tästä mennään kohti Battlebeastin keikkoja ja uusilla kameralla sun muuta. Ja olen tosi kiitollinen paljon teille. Nyt lähdetään Kaustissa kohti. Olkaa kuulolla. Terve vaan. Tiedätkö mitä? Tiedättekö ne mitä? Mä saan tautaan postipakettia. Valostori. Mitä sieltä löytyy? Sitten. Katsotaan.
Pas. Urehduksia. Tämä on mielettömän hyvä merkki. Purehduksia. No. Sitten... Toinen pureduksi. Ja kolmas pureduksi. Eli näissä kolmessa on jos olette tietää, näissä kolmessa on relejohtosarjat minulla Korolan keulassa oleviin lisävaloihin. Ei ole lisävaloja. Mutta se, mitä mä eniten odotin, oli tämä. Mutta joka sitä... Niin joo, tuli vaan muutakin täältä. Upsista keikkaa. Kattokaa tätä. Tuli tämmönen pinkka pureluksin tarroja. Ja mä aloitan Korollaan. Sitten mä tilasin vähän samalla nippusireitä. Niin, sitten mennään siihen pääasiaan. Elikkä siis tähän laatikkoon. Tuosta avautuu. Lappu. Mikä tämä on? Joku käyttöohje tai joku vastaava. Joo. Pitää säilyttää. Mutta mäpä on tiukas. Se on siis keskusyksikkö, ilmeisesti keskusyksikkö, vähän purkamisjuomaa. Olipa hyvä. Dr. Pepper. Totta kai. Coca-Cola loppu halpaallista. Työlaatikko. No niin. Tuosta avautuu. Tai kuullakseni ainakin. Täällä on vaan niinku johtoja. Täällä on johtoja olla. Mitä täällä? Täälläkin on johtoja. Siis tuolla alla on varmaan niitä, mitä mä etin ja niitä. Tuolla noin. Katsotaanpas. No niin, tässä on ensimmäinen tämmönen. Näin. Ja näitä on 6 jokaista. Ja tässä on tämmönen johto. Pikkujohto. Ja anteeksi kauheasti. Noin, takaisin. Anteeksi. Niin nuo johot tulee näihin näin. Ja tämä tulee totta kai niin kuin auton sisälle. Ilmeisestikin. Mutta siitä sitten asennusvideota vähän, mikäli mä saan
jonkun asentamaan ne. Kyllä mä jo tiedän niin hyvää, että uskotasi. Mutta se on semmoinen, että missä voi musiikin tahissa ja sun muussa tahissa, vaikka ties kuinka monta miljoonaa eri triljoonaa väriä tuota vaihtaa puhelimen ja musiikin tahdissa. Mutta nyt mä näytän, mikä siellä Redes-johtosarjalla täällä on. Tuppureiluksi omaa tietenkin. Tässä. Siinä on pureiluksi oma Rele-johtosarja. Tässä. Täällä onneksi ei ole. Eihän täällä ole. Tuo sullaakin on. Tämä on hyvä. Tämä on perinteinen ja hyvä. Ja totta kai varmaankin tuli pari rosvoliitetäänkin. Noin, me saadaan laittaa pakettiin ja tämän takaisin tuon. Noin. Että tämmöset tuli. Ja sitten kun näitä asennellaan, niin tulee videota. Ja teillä jääkää vain odottelemaan. Toivottavasti ei mene kauan. Mutta näillä jatketaan. Se on moro.